Hello, Raghav. This is Kayan Duki calling. Yeah, we finally made it here and we're having a very nice time. Seurueessahan on mukana Jani ja Juan ja Eeva-Liisa ja kaikki on ollut tosi positiivisesti yllättyneitä esimerkiksi Hyderabadin rauhallisuudesta, turvallisuudesta, siisteydestä, moderniudesta, ystävällisyydestä ja näin poispäin. Meillä on ehkä sellainen tunne, että olemme oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Käymmekö tämmöisen avoimen äänestyksen, että pitäisikö meidän lähteä pakittelemaan tästä takaisinpäin Suomeen nyt? Joka haluaa, niin käsi pystyy. Toisella kättä. Joo, kyllä meillä kävisi vierailla huomenna siellä Hyderabadin toimistossa, Wipron toimistossa ihan koska vain heille käy. Tosi hienosti antavat kaikki nämä kohteet niin aikaa meille, eli yli 2 tuntia, mikä on aivan käsittämätöntä jossain. No, Microsoftilla se oli aika lailla aikataulussa se meidän vierailu. Jos näihin yrityksiin laitettaisiin esimerkiksi opiskelija, niin kyllä ne erittäin hyvän huolen pitäisivät, että ei tarvitsisi pelätä, että joutuisi yksinään tuonne kaaoksen keskelle, että kyllä ne todella hyvän huolen osaisivat pitää. Tässä tuntuu, että täällä on ainakin 50 semmoista Olympiastadionin kokoista rakennusta rakenteella tuolla. Varsinkin siellä Manikondassa, missä oli Microsoftin ja Wipron nämä kampukset. Ihan selkeästi tänne on tullut hirveästi tätä rahaa ja osaamista ja yritykset, varsinkin monikansalliset yritykset, niin kun on rakentanut tänne näitä isoja kampuksia. Ja tämä on varmaan jonkinnäköinen signaali, mitä pitäisi kiinnittää huomiota myös suomalaisille, että täällä ilmeisesti jotain tapahtuu, koska tänne nämä isotkin firmat rakentelee valtavia kampuksia. He was in Helsinki for a long time. You were in Helsinki? For the last 8 months. You should have called me. In Finland, every employee leaves at 4 o'clock from the office. Yeah. But for the client, it doesn't matter. When did you come to office or when you leave? How did you plan your project? What about the sprint planning? He doesn't matter. You must get that. Yeah, he always expects the delivery at the right time, and our next project depends on that, right? Yeah. It's extremely interesting to learn from you. Cultural ways and to, like Kayan was saying, but also basic business ways.
kauniissa Hyderabadin toivepisteessä. Täällä on tämmöiset hillittömät rakennushankkeet käynnissä. We are all very happy, as I said, to receive you. Yes. And we really thank you for taking time out of your busy schedule in Hyderabad. We lay major emphasis on mathematics. That is a backbone for all the students, whether they are engineering, they are science. Everybody should do sufficient number of mathematics. We wish you love before the love was true. I had been to TKK as a visiting professor with Professor Antti Ylä-Jaski. Antti Ylä-Jaski, he is a professor from Telecommunications and Multimedia Laboratory. Students were very good and they were all towards building up a product. So their project experience or implementation experience was also very good. Industry is now after us. They request us, please send your students. I think at this stage we have a lot to learn from you. Certainly we can exchange ideas Yeah. and we can share our experience in conducting this the practice school program in particular and the whole degree programs, how we are making the products and all these things we can share with you. We can also give a provision to your students to do on this campus any course that you find. Yes. So that credit transfer is possible. I must thank you at this moment. So in a similar way, our students who come over there, Yeah. they can do some of the courses. The courses are in English? Courses are in English. All the courses? All the courses are in English. Excellent. Sitten mä näin sen vilaukselta siellä katuvilinässä, niin mä hyppäsin liikkuvasta autosta ulos ja juoksin sen luokse ja sanoin vielä, oli pakko lyödä mun levisille käteen vielä ja sanoin, oli hauska nähdä. Tervetuloa Suomeen. Tosi vaatimaton persoona, ystävällinen. Siellä se osti jostain katukiuskesta jotain juotavaa sitten ja istui siihen kadun kulmalle. Mä olin puolestani justiin huoneessa ja jos mä olisin vähän pitempään siellä viipynyt, niin mä olisin missannut koko Martin Siin. Sä luulet, että olisiko opetushallitus mukaan tämmöiseen projektiin, että saataisiin Martin Siin Kokkolaan vierailemaan näissä eri toisen asteen oppilaitoksissa? On se hyvä, että teillä tuota huumoria riittää. Siis tämä ei ole mitään huumoria, mä kysyn ihan oikeasti, että luuletko, että olisi mahdollisuus? No mä täytyy sanoa, että mä oon valitettavasti vähän epäilevällä kannalla nyt kyllä tuossa jutussa, mutta ideana ihan upea. Microsoftin paikallinen henkilöstöpäällikkö sanoo, että yksi vaatimus tai edellytys, mitä heidän työntekijöillään on, niin on se, että pitää olla vähän hullu. Yksi niistä monista edellytyksistä. Eikä Martin Siin mitenkään hullu. Ei, mutta me ollaan. Ai,